Meillä on viikon päästä meidän tapahtumapäivä. Elikkä siis tapahtuma on 24 tuntia kestävä innovaatiohaaste, missä ratkotaan yrityksien antamia ongelmia, tämmöisiä keistehtäviä 3 tai 4 hengen ryhmissä, missä ei ole mitään omia parhaita kavereita, eli sekoitetaan ryhmiä koulun sisällä, on vaihto-oppilaita ja on toisia 3. vuoden opiskelijoita. Jee, meidän tapahtuma on alkanut. Nyt on ensimmäiset hommat alkanut käyntiin ja keistit on jaettu ja ryhmät on jaettu ja kaikki on semmoisen ei-omien tuttujen kanssa täällä tekemässä töitä. Jei, kello on 10. Me ollaan ollut täällä 13 tuntia. Ihmiset on tehnyt ihan huikeen paljon kaikkea ja on tosi paljon erilaisia tuloksia esiteltävissä näille toimeksiantajille. Pojat pelaat oikeastaan koko ajan jokuvon pelaamassa. Meillä on tämmönen breikkihuone täällä. Ei lainkaan vakavissa ota tätä peliä. Kello on 12. Meillä on käynnissä Arjahti autiossa koulussa. Ihmiset on ollut ihanan aktiivisia ja lähtenyt tähän mukaan. Nämä on niitä hetkiä, kun ajattelin, että on oikeasti kiva tehdä näiden tyyppien kanssa projekteja ja töitä. Kello on ihan kohta 2 ja täällä ollaan. Osallistujat, osa vääntää keissejä, osa on mennyt hetkeksi aikaa lepäämään ja aamulla vielä hiotaan ja treenataan esityksiä ja sitten meidän toimeksiantajat tulee kuuntelemaan niitä. Mä löysin paikan, missä ei ole ketään ja toivottavasti ketään ei myöskään tule tänne. Ja nyt mä aion nukkuu hetken. Täällä tehdään vielä viime hetken hommia. Puuttuu booking list tästä workshopeista ja Miro juo kahvia. Sekin on jonkun tehtävä. Tulin just äsken kotiin. Meidän 24H-tapahtuma onnistui paremmin kuin hyvin. On niin iloinen, saatiin hyvää palautetta ja saatiin huikeat toimeksiannot ja hyviä yrityksiä tähän mukaan. Jos mahdollista, niin ehkä järjestää uudelleen. En voi luota vielä muiden puolesta, mutta itselleen kivaa ja jäi semmoinen fiilis, että oikeasti onnistuttiin. Nyt aion mennä nukkumaan. Nostan hattua niille, ketkä valvo 24 tuntia. Itse en olisi todellakaan pystynyt, mutta kokemuksena ihan huikea. Ja nyt on vaan väsynyt ja iloinen, onnellinen olo.